Miksi se on niin, että kun mä tunnen, se on niin kuin lammen pinta heijastoon valuu. Vähän toisinpäin, mut kuitenkin. Ja mä tunnen, et se on niin kuin on totuus. Entä noin muu? Miksei mä tunne niin kuin? Miksei mä tunne niin kuin mä? Miksei ne niin kuin mä näen totuuden? Aika rehellinen, mä en juurikaan valehtele. Ja mä luulen, että mä näen. Vaaka painuu alemmaksi tai vesi valuu. Mä luulen, että mä näen, mikä on. Erottavani sen, jos on valo tai vari. Mä luulen erottavani sen, jos on metsä tai ei oo metsää. Miks mä tunnen, et mä